Ryskeellä, Nurmeksessa, Järvi-Suomen partialaisten piirileirillä. Nyt on torstai aamu, eli toinen leiripäivä. Ryske alkoi eilen keskiviikkona, mutta siitä päivästä mä en hirveämmin kuvannut, kun me vaan matkustettiin 3,5 tuntia tänne Nurmekseen. Kasattiin meidän savu ja käytiin iltaohjelmassa, pystyttiin teltat. Eilen käytiin sitten kanssa iltaohjelmassa. Se oli tosi mukavaa. Se vähän viivästyi, kun ruokailuissa oli vähän ongelmia. Niin aloitettiin vasta 8:00, vaikka piti aloittaa oikeesti joskus 6:00 aikoihin. Niin se vähän myöhästyi. Mutta ei se mitään, se oli ihan mukava ohjelma. Ne näyttelijät oli ihania. Siellä oli siis nuoria leiriläisiä näyttelemässä. Se tarina on ihan hauska. Mä vaan ootan, että minkälaiseksi sitten kehittyy tän leirin aikana. Ja sit meillä oli Koitoksesta vieraita, eli Koitoksen kilpailijat kävi meidän päälavalla vähän esittäytymässä. Matkustamista, rakentamista, ohjelmaa. Ja mä eilen siis tutustuin kanssa vähän meidän tarpojen ohjelmiin, koska olen justiinsa se tarpoja vastaava tällä leirillä. Ja vähän niinku ohjelma vastaava, niin mä vähän tsekkailin niitä, että mitä tapahtuu tänään, missä ja mitä pitää olla mukana. Ja mä kävin kirjoittaa eilen illalla tuohon ilmoitustauluun, että mitä meidän tarpoilla ja samoilla pitää olla mukana, kun ne lähtee noihin toimintalaaksoihin, yhteiskuntalaaksoon ja kädentaitolaaksoon. Ja niin. Mutta mä pidän teidät mukana tämän leirin ajan. Ehkä vähän joka päivältä, ehkä vähän sikin sukin. Näytän teille paikkoja. Ehkä tänään tulee enemmän videomatskua mitä eilen. Mutta tästä tulee kyllä mahtava leiri. Mä oon super innoissani. Ja käydään ehkä vähän jo herättelemässä meidän savulaisia, koska kello alkaa olla sen verran. Yhteiskuntalaaksossa yhdessä tällaisessa osiossa. Mä en valitettavasti muista, että mikä tää osio on, mutta siis täällä metsissä on rasteja ämpäri. Ja sitten nää ryhmäläiset käy niitä rasteja läpi sellaisessa järjestyksessä, että missä on tilaa. Sitten tuolla oli jossakin vielä yksityinen osio ja julkinen osio. Että niihin ryhmäläiset menee sitten myöhemmin päivällä. Nyt on lauantai päivä, kello on 1:30 ja mä heräsin jo 6:00, koska mä menin ruokajakeluun aamupalalle. Se oli ihan mukavaa puuhaa. Suosittelen jokaista käymään joskus leirin aikana, missä ikinä onkaan, niin ruoan jaossa. Se on ihan hauskaa. Tänään on ollut aika hullun mykkä aamupäivä, koska meidän sudenpennut ja seikkailijat on tullut nyt Ryskeelle, niin kaikki tietää, jotka on pitkällä leirillä, kun tulee sudenpennut ja seikkailijat, niin on ihan älytön häslinki ja hirveästi energiaa kaikilla. Mutta onneksi meidän sudenpennut ja seikkailijat on vähän rauhallisempia, että ei nyt ihan hirveemmin häliseet. Ja kaikki meni vallan mainiosti, kun kävin bussista tänne meidän savuun. Tänään mä kävin leirisuorallakin vähän katsomassa, että mitä siellä on, koska siellä oli nyt enemmän näitä kojuja, tai että niissä kojuissa oli vähän enemmän touhua ja meininkiä. Siellä oli pinkkipartion piste. Aivan ihana, siellä sai lakata kynsiä. Mäkin lakkasin kynnet
ja lakkasin mun kaverin Inkankin kynnet. Se oli ihan hauskaa. Sitten siellä oli kaikkia sateenkaarilippuja ympäri sitä kojua. Ja sitten sellainen iso kangas, mihin sai sitten kirjoittaa kaikkea positiivista. Se oli mun mielestä aivan ihana. Mun mielestä pinkkipartio on tosi tärkeä partio. Ja että se tuo just sitä tietoisuutta erilaisista ihmisistä ja näistä vähemmistöistä. Siellä olisi saanut ostettua niitä pinkkipartion merkkejä, sellaisia pinkkejä, missä on sateenkaari. Mutta ne oli eilen myyty loppuun, niin mä en kerinyt ostaa sellaista. Vähän harmittaa, kun mä olisin halunnut sellaisen. Mutta pitää ostaa sitten niiden nettikaupasta uudestaan. Tai no, ostaa sieltä sitten sellainen pinkkimerkki, minkä laittaa huiviin tai sitten viralliseen päälle. Ommella. En osaa edes puhuakaan, kun on niin kuuma. Täällä on oikeesti jotain 30 astetta, 28 astetta tällä hetkellä. Onneksi meillä on vähän näitä puita, niin on varjosaa, mutta ne, jotka on ihan tuolla pellolla ilman puita, ne on aivan varmasti niin kuin tosi tuskissaan. Siellä leirisuoralla oli sellainen nainen, joka myi sellaisia kangaskasseja, mitä hän oli tehnyt vanhoista partiolipuista ja erilaisista jämäkankaista. Joten mä ostin sieltä sellaisen. Se oli 15 euroa. Tällainen, siis aivan ihana, vanhasta partiolipusta tehty. Siinä on tervaleirin tuo kangasmerkki. Mä laitan tästä kangaskassista paremman kuvan tähän jonnekin alueelle, että minkälainen se on. Tällä hetkellä meillä on sitten suunnitelmissa telttojen pystytys meidän sudareille ja seikkailijoille. Tuolla he onkin, meidän sudarit ja seikkailijat, nyt vähän rentoutumassa, kun käytiin just syömässä ja ennen kuin lähdetään kasaamaan telttoja. Mutta telttojen kasaus ja pystytys olisi seuraavassa ohjelmassa. Hyvää huomenta. Nyt on hyvin kylmä maanantai-aamu. Piti laittaa vähän enemmän vaatetta päälle. Täällä tarkenee. Ja meidän tarpojilla on tänään vesilaakso. Tänään on luvattu ehkä vähän jopa vesisadetta. Niin saa nähdä, että miten meidän tarpojat siellä sitten pärjää. Mä en hirveemmin kuvannut tossa lauantaina, sunnuntaina, koska mä unohdin ja oli hirveästi tekemistä. Ja tää mun kamera on järjestelmäkamera, niin tää on vähän hankala silleen kuljetella ympäriinsä. Mun pitäisi hommata sellainen pienempi pokkari tällaisia vlogivideoita varten. Jos mä oon justiinsa leireillä, niin se olisi ehkä paljon helpompaa siten kuvailla näitä. Apua, ollaanpa sitä aika lähellä. Mun kädet ei kyllä toisaalta yllätä pidemmälle. Täällä tää lämpötila yhtäkkiä droppaa, että lauantaina oli ihan superkuuma, ihan niinku superkuuma. Ja sitten eilen se lämpötila laski, eli sunnuntaina, että oli vähän viileämpää ja pilvisempää, mutta aurinko silti paistoi ja nyt ei paista aurinko ollenkaan ja on kylmä. Paleita laulettiin ja
Itse asiassa mulla kävi eilen sellainen pieni moka, koska vähän olen meidän savun ohjelmaa vastaava ohjelmajohtaja, niin mä missasin meidän yhden kokouksen täysin, koska mä olin aateohjelmassa meidän tarpojen samojen kanssa. Mutta onneksi mä sain sitten infot jälkeenpäin, että mitä tapahtuu. Mutta nyt olisi aika lähteä aamupalalle. Tänään meillä on viimeinen ruokailuvuoro koko leirillä, niin saa nähdä, riittääkö meillä ruokaa tänään päivänä, että saako jonottaa, että ruokaa lämmitetään. Mutta se nähdään. Lähdetään aamupalalle. Nyt me ollaan Vesilaaksossa meidän tarpojien kanssa. Mä nyt etsiskelen yhtiä meidän tarpoja porukkaa, jonka mä vähän niinku hukkasin. Mutta niitä vahtia, niin mä oon nyt niitä etsimässä. Mutta vaikka on vähän tällainen pilvinen päivä, niin täällä paistaa kumminkin aurinko vähitellen. Niin ei oo niin superkylmä. Ja nää on aika hauskoja nää aktiviteetit. Ja sellaisia, että niissä ei niinku välttämättä kastu ollenkaan. Niin ei tarvii täällä kylmässä säässä olla ihan litimärkänä. Joo. Ei sinne niin kuin, että olisi tekemässä semmoisesta lähipiiristä.